Sebastian Muumeri, puolustaja. Kiekollinen peli ja luistelu. Iloinen, positiivinen ja sitten rehti. Lempiruoka. Varmaan lasagne. A-nuorten Suomen mestaruus plussissa. Chris Letang. Kehittyä jääkiekkopelaajana ja päästä elämässä eteenpäin ja sitä kautta elää kiva loppuelämä. Tämä oli paras mahdollisuus mulle ja täällä on hyvä buumi ollut nyt päällä tässä uudessa joukkueessa ja kuullut sitä ennen paljon hyvää ja halusin tänne tulla ja kehittyä. Että kehitytään joukkueena ja sitä kautta sitten saadaan voittoja ja toivottavasti saadaan pitkä kausi. Kesäisin golfaan paljon ja sitten tykkään käydä paljon kahvittelee kavereiden kanssa. Musaa kuuntelee aina yksi. Juha Tarkkasella. Westermarki Victorin tommonen rauhallisuus. Treenatkaa kovaa ja nauttikaa sille kehittyy. Toivottavasti löydetään uusi hyvä buumi tähän ja toivottavasti löydetään hallille hyvin yhdessä tänne ja sitä kautta tehdään tästä hieno juttu.